Moi ja tervetuloa mukaan. Olipa kiva nähdä, kuinka paljon katsojia eka suomenkielinen online-video sai. Tässä videossa käydään läpi 10 isointa pottia challengesta. Ja lähdetään liikenteeseen Bombpot Actionilla. Eli VPT:llä jaetaan aina välillä bombpot. Jokainen laittaa 8 big blindia keskelle, jaetaan floppia ja ruvetaan ihmettelemään. No, mä floppaan kärkisetin. Ja tällä kertaa mä päätän sököttää, koska mun takana oli pari agro-vihua, joiden mä oletin stäväävän niin usein, että mä olisin päässyt sieltä check-reissaamaan välimaksajan jälkeen. No, valitettavasti näin ei käy. Ja nyt pöydässä on periaatteessa suora S4, 4, ja nyt mä ajattelin, että mun pitää vaan ruveta kasvattaa kuitenkin sitä pottia, koska siinä on niin paljon vetoja, että me voidaan saada maksuja kaiken maailman värinvedolta, suoravedolta, sun muiltakin vielä. Ei meidän tarvitse olla välttämättä vielä biiti. Joten mä lyön siihen tommosen pienen 1/3 betin. Agro Regu mun vierestä maksaa. Viihdepelaaja maksaa, tiukka viihdepelaaja ja toinen viihdepelaaja. Nyt totta kai me rukoillaan pöydän parittavaa riveriä. Ja boom, sieltähän se tulee. No, nyt sit vaan pitää miettiä, että paljon me lyödään tässä kohti. Actionin perusteella kellään tuskin on suora. Mä uskon, että ne olisi reissannut sen niin kerrasta turnilla, joten mitä siellä voi olla? Siellä voi olla missattuja vetoja, ehkä jollain joku 3x. Joten mä päätän, että mä lyön en mitään overbettisove, enkä mitään semmoista, vaan joku 2/3, 3/4. Mä voisin olla crying call vaikka 3 tai vaikka jotain kurkolta, who knows. Ja Agro Regu mun vieressä miettii jonkun aikaa, kunnes kiskasee kaikki rahat sisään. Viihdepelaaja maksaa takaa. Ja eihän me olla tässä beat. Siellä olisi taskukolmoset ja mun mielestä ne olisi ilmoitellut aika päivää sitten olemassaolostaan. Eli niin ei me olla ikinä tässä beat, joten fist pumping, insta call ja pankkiin. Easy game. No niin, ja tästä eteenpäin tämä tulee sitten olemaan kuin saksalainen pokerileffa. Nimittäin Kaljupää puhuu, huulet liikkuu aivan eri tahtiin, mitä tulee tekstiin suusta. Eli tämä on päälle dupattu valitettavasti. Toivottavasti pystytte elämään sen kanssa. Joka tapauksessa käteen. Avaan rouvat etupellosta agro viihdepelaaja 3 bettaa. Lyön valuena 4 sen. Tulee maksu. Pöytä 499. Mä mietin, että siellä voi olla oikeastaan mitä tahansa AX-iä, kympit, jätkät. Miksei joskus luovatut ässätkin, mutta mä näkisin, että me ollaan tässä niinku useimmiten todella edellä. Joten tietysti lyödään tässä kohti valuena. Ja mä päädyin lyömään puolikkaan potin, sieltä tulee instamaksu. Nyt mä mietin, että okei, silloin rangeissa kymppejä, jätkiä, poskettomat määrät, paljon enemmän mun mielestä kuin mun beat, tai jotain värinvetoja, semmosia. Mä päätän nyt sitten sököttää sille, jos me saatais sieltä joko maluen betti kympeältä jätkiltä tai sitten kääntää kätensä pilliksi. Ja ajatushan on tässä työnnellä kaiket sisään, koska jos silloin esimerkiksi väärinveto se ei ole kippaamassa, ja mä en usko, että se pääsee enää eroon myöskään kympestä ja jätkistä. Toki siellä on ne naulat joskus, miksei kurkotkin, okei, sieltä tulee snap calli kurkoilta. Ouch. No, mun mielestä tää on vähän niin kuin semmoinen kuuleri, mille ei vaan voi minkään. Seuraavaan käteen. 8. suurin potti. Bombpot Actionia. Eli kaikki laittaa 8 big blindia sisälle, nähdään floppi, ruvetaan pelaamaan. Mä sökötän Agrolle viihdepelaajalle, mulla on kärki, sekönnut värinveto. Ja nyt melko reipas Regu tuolta vaan maksaa, joten mä ajattelen, että sillä ei varmaan ole mitään niin kuin 2 paria plussia. Eli mieluummin niin kuin joku rouva jätkä tai värinveto tai joku KJKQ, vaikka AK, miksei S, koska on bompotti, sen takia mä mietin, että mä oon edellä equity-wise niiden rangeja, joten ei muuta kuin ruvetaan työntää kalkkuja pikkuhiljaa sisään.
Sillä välin, kun toi kaljupää tuolla selostaa, niin otan pieni huikan tästä meksikolaisesta lempijuomasta. No niin, saataiskohan me sinne jotain actionia. Kyllä, nyt rupesi tapahtumaan. Mä painan siihen kylkeen tommonen reilu 5x. Ja toki ajatus on, että mennään sisään no matter what. Ja viihdepelaajat työntääkin kaiket sisään, mikä on hyvä asia. Mä oletan, että tuolta löytyy useimmiten kippi, ellei sit ajattelee, että hän haluaa lähteä gämpläämään. Mut nyt sieltä tuleekin kaiket. Ja mun yllätyksekseen sieltä kääntyy 10 femma. Että oli 2 parit, ja tällä kertaa meille ei käy hyvät. Mutta tolleen niin periaatteessa mun mielestä on väliä, koska no edelleen, me ollaan range-wise edelleen. Mun mielestä oli edelleen oikea peli, vaikka kävikin huonot. No, mennään seuraavaan käteen. Ja muistan, tää oli ihan challengen alkumetreillä. Pelasin vielä NL20. Nähdään flopataan värisuoran gutari. Meillä on vastassa vaan 4 vihua. Ja ajattelin, että mä sökötän sen. Ja useinhan VPT:llä niin ei välttämättä kannata lähteä liikaa riehumaan värisuoraa, koska siellä on hyvät bonukset tarjolla. Siellä on jotain 2-4 niin vähän riippuen onko se reeti, eli niin kuin kuningasvärisuora tai S-värisuora, miten se nyt sanotaankaan, vai sitten niin kuin tämmöinen perusvärisuora. No, mä haluan tässä tapauksessa vaan maksaa, vaikka niin kuin tokihan meillä on equity aivan poskettomat määrät, kun on kutari ja väriveto. Maksan ja tiukka regu maksaa myös. Okei, kutonen parittaa, ei kauhean kiva asia, koska nyt voi olla, että pelkkä väri ei riitä, mutta toisaalta meillä on sen verran vähän rahaa enää jäljellä, eli potillinen, niin laitetaan kalkut vaan keskelle. Mä uskon, että meillä on edelleen. Voidaan laskea, että meillä on niin kuin 9 väriauttia, mitä suurimmalla todennäköisyydellä, plus sitten vielä suoraan autit. Eli kyllä mä näkisin, että me saadaan tuossa niin kuin hyvinkin otsit. Ja nyt me osutaan siihen värisuoraan. No niin, eli tosiaan potti on 627 big blindia, mutta kun tonne tärähtää toi jackpotti tuosta värisuorasta, niin tää oli muistaakseni reilu, no se oli 1200 big blindia, joka oli noin 120 taalaa, joka on tietysti NL20 ihan älyttömän kova juttu. Voidat 6 big blindin potin, josta niin kuin yli 4 on profittia, niin kova. No, nyt hypätään sitten seuraavaan käteen. Eli 3 betattu potti, vastassa todella agro viihdepelaaja. Mä olisin voinut 4 bettaa mutta mä ajattelin, että en mä halua kuitenkaan ehkä niinku 600 big blindia syvänä rupea työntelemään SRO-valla sisään. Mutta nyt toki, kun me osutaan S:ään, vaikkakin boardi on vähän nihkeä, jos ajatellaan, että toi on vihun 3 betannut, niin ei me olla vielä menossa mihinkään. Eikä me olla itse asiassa menossa. Rouva olisi ehkä pakan hirvein kortti jopa. Mutta tosiaan, kunnon viihdepelaaja, en ole menossa mihinkään. En rakasta, jos sieltä tulee kaiket, mutta niin kuin näette, niin snap. Ja sieltähän se 1218 big blindia tuli kotiin. Kunnon viihdeveturi oli vähän huitamassa. Melkein 1800 alan potti. Not bad. Sitten 5. suurin potti. Amaa etupellosta 10 Kalle Dimangia. Tiukahko viihdepelaaja maksaa. Sitten Agro Regu Squeezaa. No kelahan on se, että mä 10 Kalle suittia olettamasta ja se ikinä pakka. Varsinkaan nyt, kun todella tiukka viihdepelaaja maksaa kanssa. Ja mä tiedän, että mä en niinku, vaikka toi takaa tulee toi shortti kaiket siihen, niin se maksaa joku
10 big blindia tai jotain semmoista lisää. Saanut loistavan hinnan. Floppi ei ole ihan huono. Flopataan värinveto, ylikortit, takaoven suoraan. Flopataan maailma suomeksi sanottuna. Nyt tää tosi tiukka viihdepelaaja liidaa tohon. Mä voisin tietysti miettiä reissaavani, maksavani, kunhan en ole kippaamassa. Mutta kun tuolla on tuo alkuperäinen squeezaaja takana, niin mä en ehkä viitti lähteä reissaamaan, koska sitten jos rahat on menossa keskelle, niin en tiedä onko kuin tyytyväinen. Ja ollaan tosi syvinä. No, turnataan nutsit. Okei, third nutsit vai onkohan ne nyt sitten 4. nutsit, kun siinä on värisuoratkin S-värin lisäksi. Joka tapauksessa aika vähän näkisin, että vihulla on värejä, ja varsinkin nyt kun se sököttää. Eli siellä voi olla settejä, ylipareja, sun muita. Nyt mun mielestä pitää lyödä isoa, mutta ei kuitenkaan niin kuin allin, jotta ei sä käytä tästä veke. Mutta iso sen takia, että jos siellä on esimerkiksi setti tai sanotaan, että vaikka ässät, rouvat, kurkot, no ei ole kurkoja dimangilla, mutta joku iso pari dimangilla, niin tuskin vihu osaa sitä kippaa. Riverillä voi jopa kipata. Sanotaan, että sieltä tulee joku huono kortti, kutonen, jätkä, joku tämmönen näin, niin saattaa jopa päästä irti. No en tiedä pääseekö kutoseen, kun siinä on suora bordissa, mutta anywho, tykkään lyödä tässä kohti isosti. Ja niin teen. Vihu miettii tosi pitkän aikaa ja löytää maksun. No, Riverihän on niinku, ei ole yhtään kiva kortti. Siinä mielessä, että saadaanko me vihulta vielä loput. Okei, potis on 800, silloin 200 takana. Tuossa nyt enää ihan hirveästi on kippaamassa. Yksi syy, lyödä isoa turnilla. Saadaan potti niin isoksi, että siinä rupeaa miettimään Riveriltä, en mä ikinä tätä voita, mutta en mä voi kipatakaan, koska XYZ. Halivuudataan vähän aikaa ja sitten toki työnnellään merkit keskelle, eihän tässä nyt ole mitään muuta tehtävissä. Sitten vaan rukoillaan, että sieltä tulee crying call joltain setiltä, 2 parilta, jätkäparilta, vaikka slouvatuilta nauloilta. Ei näistä sankareista aina tiedä. Tosiaan, halivuudataan vähän aikaa Oskaria hakiessa. Viime sekunneilla kalkut sisään. Ja nyt, niin kuin puhuttiin, rukoillaan maksuja. Sieltähän se tulee rouvilta, slowmatuilta rouvilta sillä dimangilla. Mä näkisin, että toi turni oli oikein pelattu, ainakin tässä tapauksessa, se varmaan muutenkin. No niin, seuraavaa hanskaa. Amaan 7 etupellosta, viihdepelaaja, 3 bettaa ja todella reipas toinen viihdepelaaja maksaa. Flopataan kärkisetti, sykötetään 3 bettaalle tietysti, joka lyö tommosen 2/3, joka mun mielestä kertoo, että nyt on hyvät. Okei, seuraava vihu painaa lisää. Olisiko siellä 2 yliparit, sattuisiko olemaan set versus set, no 2-pareilla, 3-parilla, ei edes viihdepelaajat varmaan, kyllä mä enää maksa 3, mutta mä tietysti vaan maksan, koska mä en halua säikäyttää alkuperäistä reissaajaa, prefop-reissaajaa pois. No, sehän työntää siihen instana kaiket, toinen vihu miettimään, ja mitäs me tehdään kärkisetillä? No, nyt vaan, kun toinenkin vihu saa rahat sisään, nyt vaan rukoillaan, että holdataan, ja no, taidetaan holdata, kun vihut vetää kuollutta. Aivan käsittämätön juttu. Siellä on potissa, siellä taitaa olla niinku 1321 big blindia tulossa mulle, jos voitetaan, tai kun voitetaan. Flopilta 100-pinnasena sisään 1321 big blindin potti. Ei tapahdu kauhean usein.
Sitten numero 3. Siellä on muutama limppaaja, tai aika monta. Montas niitä nyt on? 1, 2, 3, 4 vaan limppaaja. No, mulla on kurkot. Lyön isoa 3. Vierestä aika agro vakkaripelaaja lyö melko ison 3-betin. No, en mä näe oikeastaan mitään muuta vaihtoehtoa kuin lyödä 4. En rakastas varmaan kyllä työnnellä rahoja sisään kurkoilla kaan yli 600 big blindia syvänä, mutta en mä tiedä, olisiko mitään tehtävissä, jos vihu olisi sovennut. No, flopataan kärkisetti. Ainut ongelma tietysti on, kun meillä on kärkisetti 4 betatuspotissa, että mitä vihulu voi olla. Okei, mun mielestä siellä voi olla ihan hyvin slovatut ässät. Mä ainakin maksasin monta kertaa tuossa noin ässillä. Totta kai siellä voi olla AQ:ta, AJ:tä. En tiedä, onko AJ:täkään, en usko. AK, ässät, rouvat. Ehkä 10 jätkät joskus. Kai siellä joku AKkin on vaikka aika tehokkaasti boardia minä blokataan. No, näistä syistä mä lyön pienesti, ja toki nyt 4-potissa muutenkin tulee lyötyä aika pientä. Mä insta-tsekkaan turnin, koska mä haluan esittää heikkoutta. Meillä olisi vaikka jotkut rouvat tai vastaavat. Ja jos sillä nyt sattuisi olemaan ässät, vaikka joku AQ-tyyppinen bluffi siellä, niin eiköhän se rupea lyömään tässä kohti. Varsinkin kun mä tsekkaan näitä heikkoutta. Okei, nyt sieltä tulee 3, mikä mun mielestä 4-betatussa vaikuttaa aika isolta. Ja rehellisesti sanottuna, mä en tiedä mikä tässä on paras peli. Onko paras vaan survoa vai maksaa? Survomista tietysti niin puoltaa se, että jos mä survon ja sillä sattuisi olemaan vaikka joku AQ värinvedolla tai toki ne ässät, niin ei se ole pääsemässä eroon kyllä niistä mun nähdäkseni. Sitten jos on AQ, jolla ei ole värinveto, niin kyllähän hän sitten niin sen kippaa, mutta näillä perusteilla mä taas lähden hakemaan Oscaria ja mietin vähän aikaa ja shippaan rahat sisään ja snap call. Se tuli snappi, mä ajattelin, että okei, naulat. Oho, ei ollutkaan kuin AK. Ei ollut kyllä kauhean vahvasti vihulta pelattu varsinkaan snap call tuossa kohti. Se oli NL 200, joten sieltä tuli ihan kiva potti. Sitten numero 2. Toiseksi suurin potti haasteesta. Jotain sitten vähän lägää, mutta avataan TJ-suitti etupellosta. Aggressiivinen viihdepelaaja ottaa maksun, joka varmaan kertoo sitä, että ei siellä nyt kovin kummosia ole. Sitten aika reipas vihu squeezaa. No eihän me olla TJ:llä menossa tietenkään mihinkään, vaan otetaan vaan maksu. Toivotaan, että takaakin saadaan maksu. Okei, nyt me flopataan gutari ja värinveto. Eli aivan oleva floppi ilman, että flopataan oikeasti mitään. Sieltä tulee vähän yli puolen potin lyönti, joka mun mielestä kertoo siitä, että niin kun, kyllä siellä varmaan käsi on. Turni, Bink City, nutsit ja vielä redralla väri. No tokihan me sökötetään tää vihulle, joka sököttää perässä. Miten me saadaan mahdollisimman paljon rahaa keskelle? Voiko siellä olla joku AQ? En ehkä usko, paitsi että onhan siellä. No, sen takia just shipattiin overbettinä kaikki sisään, jos siellä jotain kahtia pareisi, ettei jotain, niin ei se pääse eroon. Ja sitten challengein suurin käsi. Tää oli hauska, tää oli lempiasiakas tämä kädenvihu. Eli oli todellakin todella aggressiivinen viihdepelaaja. No, rouva 7 päästään rouva korkeaseen floppiin takaoven värinvedolla. Lyödään isosti, koska tää kaveri maksoi. No, turnataan käytännön nutsit, eli 2 parit. Mitä tehdään viihdepelaaja vastaan? No, lyödään isoa. Nyt vaan pitää miettiä tavallaan, että kuin isoa. Me halutaan
koko nippu keskelle. Ja jos me nyt lyödään joku tämmöinen perus 70 pinnaa, niin eihän se nippu ole sinne menossa. Joten mun mielestä tässä kohti pitää lyödä overbetti. Jos sillä on rouva, maksaa kerran kerrasta. Ja tää on semmoinen vihu, että maksaisi varmaan niin tyylin pohjanapillakin vetää sitä viisauttista. Mulla on tuolla perussäätönä 120 pinnaa, mutta painetaan vähän isommin, tuommoinen 140 pinnaa siihen. Nimenomaan, että saadaan stackit sen kokoisiksi verrattuna pottiin, että saataisiin sieltä Crying Call joltain rovalta riverillä. Ja riverihän blankottaa, tai 3/4 tulee maaliin, mutta ja Snap Call, kärkipari, second kickeri, 1439 big blindia potissa. Oli NL 200. Aikamoista. Ja ensi viikolla on sitten luvassa parhaat bluff catchit. Sitä seuraavalla viikolla ollaankin jo Phnom Penhissä pelaamassa Naga Worldissa live. Hei, kiitos kun olit mukana. Ensi kertaa. Moi.